Sitten mä laitan sinne valkosipulia, niin mä leikkaan tän tästä. Katsotaan miten se pysyy ehjänä. Niin. No, tuo pysyy ehjänä. Niin. Ja laitan tämmöisenä, näistä tulee makua. Ja sitten nämä voi tosi kätevästi sitten, kun ne on kypsynyt, niin haarukalla vaan nostaa tuolta. Sitten sinne tulee chiliä. Nämä on mun oma kasvattamia, ne on ollut pakkasessa. Ja sitten mulla oli pakkasessa niin vielä vähän noita papuja, niin mä laitan niitäkin sinne. Täällä nyt on kaikki kasvikset kattilassa, paitsi nuo valkosipulit. Ja kun mulla ei ole öljyä nyt, kun ne pitäisi pyöräyttää öljyssä, niin mä sulatan mikrossa tähän vähän voita. Niin mä pyörittelen nuo sitten, niin voita laitan niihin, niin ne saa sitten mukavasti siitä vähän makua. No niin, nyt mulla on tässä tätä voisulaa. Niin mä laitan tästä vähän tätä, kun oli aika lämmin tuo, niin otetaanpas täältä tämmönen, millä laitetaan 1 ruokalusikallinen, 2. Pyöräytetäänpäs sitä ensin. Näitä on niin paljon näitä kasviksia, ne laitetaan vielä. Nyt olisi 3 ruokalusikallinen. Neljä ruokalusikallista laitetaan nyt näin aluksi. Joo, mä levitin nää tähän uunipellille. Ensin pyöräytin ne tuossa voissa. Nyt mä laitan ne tähän uunipellille. Näin. Mä laitan toiseen reunaan noin valkosipulit. Muuten nämä saa olla täällä näin. Ihan kaikki. Valkosipuleillekin vähän voita päälle.
Sitten laitetaan mausteita. Ripautetaan vähän merisuolaa. Sitten laitetaan rakunaa. Rakuna on ihanaa. Noin. Sitten laitetaan vähän meiramia. Noin. Kun mulla on täällä tinjamiakin, niin laitetaan sitäkin. Noin. Sitten mulla on rosmariinia. Mä laitan mä oon itse kuivattanut rosmariinia viime vuoden sadosta. Niin mä vähän huhmareilla pikkusen pienin näitä. Nehän menee sitten blenderissä kyllä hyvin sekaisin, mutta että leviää mukavasti kaikkiin. Ihana tuoksu. Noin, nyt on hyvät mausteet meidän uuni kasviksiin. Ja tulee vaan sosekeita. Sitten laitetaan uuniin 225 astetta. Niin, nyt on uuni lämmin. 225 astetta. Laitetaan tuo juurekset sinne uuniin. Nyt ne saa olla siellä niin 40 minuuttia ainakin. Katsotaanpa sitten mitä uuniin kuuluu. No vau. Ihana tuoksu tulee täältä. Antaa niin olla siellä vielä. Nyt on kasvikset ollut 40 minuuttia täällä. Mä otan ne pois. Perunat on ihan kypsiä. Porkkanatkin on. Antaa sen vähän aikaa tässä näiden vetäytyä pikkusen aikaa, niin mä teen sillä aikaa lihaliemen ja mä en ihan näin kuumana näitä soseuta, niin antaa se vähän aikaa tässä olla, niin jolloin nuo pehmenee nuo porkkanatkin tässä vielä. 40 minuuttia on ollut uunissa. Valkosipulit on täydellisiä. Tuolla lailla vaan puristamalla niin lähtee pois paahtunut. Voi että se on hyvän makusta. Tossa on noi kasvikset, niin mä otin noi valkosipulit noista kuorista. Lähti tosi helposti ihan tommosella pienellä haarukalla, niin nyppäsin ne pois. Ja en laita varmaan kaikkia kerralla, ehkä puolet. Tossa on yksi valkosipuli kokonainen, jos oli aika iso valkosipuli, niin mä laitan sitten yhtä aikaa noiden kanssa nyt sitten tonne blenderiin ne. Tässä jo aikaisemmin tehtyä kasvislientä. Tää on kylmää nyt, mutta mä laitan sen nyt tonne blenderiin noiden kasvisten kanssa ja sitten laitan aina sen
blendatun soosini tähän isoon kattilaan. Ja mua varmaan joudun tehdä ainakin 2 tai 3 kertaa. Ja sitten mä kuumennan uudestaan ton keiton. Tässä on 6 desiä nyt lientä ja sitten puolet tosta määrästä, mitä mulla oli pellillä, niin noita kasviksia. Sitten kohta blendataan. Noin. Sitten kaadetaan tonne kattilaan. Sametst. Meni 2 osaan, eli hyvin mahtui. Ja tässä on nyt litra yhteensä kasvislientä. Huuhtastaan vielä tämä näin blenderi ja laitetaan vielä tuonne lisää. No niin, nyt tässä on isossa kattilassani kaikki. Ja mä luulen, että mä vielä notkistan, eli mä lisään. Tässä on nyt yhteensä niin 12 desiä kasvislientä, mutta mä lisään vielä 3 desiä tähän, koska mä tein 1,5 litraa, eli 15 desiä kasvislientä. Ja mä lisään vielä tähän se, ja sitten se saa kiehahtaa tuossa hellalla, lämmetä. Ja sitten mä vielä maistelen ja maustan, jos tarvii. Tää on aivan loistavan makusta. En ole siis lisännyt mitään mausteita sen alkumaustelun jälkeen, kun laitoin ne kasvikset sinne uuniin, mutta ihan vähän, pikkusen ripsautan suolaa. Ihan vähän. Ja sitten vähän happoa, eli ripaus tai loraus balsamikoa. Eli tää on tämmöstä tummaa balsamikoa, niin tästä mä oon tykännyt laittaa. Niin tommonen löräys sinne. Laitetaan sitä. Vaihdetaan kättä. Se tuo vielä hyvän maun tähän. Siihen meni ehkä semmonen ruokalusikallinen. Täydellistä. Nyt jos haluaisi vielä, niin tähän voisi laittaa kermaa. Mutta mä en laita kermaa, kun tässä tuli tätä voita. Ja mä syön ihan todennäköisemmin tämän raajuuston kanssa. Mutta jos haluaa pehmentää vähän valkosipulin makua, niin voi löräyttää kermaa. Mutta mulla ei ole edes kermaa nyt tällä hetkellä, niin enpähän löräytä. Mä maistelen sitä, ja jos se kaipaa kermaa, niin sittenhän siihen voi vielä lisätä, lämmittää se uudestaan. No niin, nyt siellä kuplahtelee mukavasti keittoja. Ai. Täydellistä. Kyllä paahdetut kasvikset oikeasti, niin mä oon nykyään tykännyt kyllä niistä tehdä tätä keittoa. Ei muuta kuin syyme. No niin, nyt pääsee maistelemaan keittoa. Mä aina tykkään syödä tämän keiton raajuuston kanssa. Tästä saa sitten vähän proteiinia, niin laitetaan tähän näin, niin raajuustoa.
Ihan älyttömän hyvää. En lisännyt siis kermaa tähän sen takia, kun mä tykkään syödä raajuuston kanssa. Siitä saa hyvää proteiinia. Ja sitten mulla on tää porkkanasämpylä tähän kylkeen. Ihanaa. Vähän voi jo ihanasti sinne sulanut tuonne. Tosiaan niin mähän en lisännyt tähän keittoon ollenkaan mitään pippuria sen takia, kun mulla oli se yksi chili siellä. Eli siitä tuli niin hyvin potkua ja sitten oli sitä valkosipulia, niin tässä ei ole pippuria tässä keitossa ollenkaan. Mutta maistetaanpas nyt tätä keittoa. Ihan mielettömän hyvää. Ihan älyttömän hyvää keittoa. Nam. Ihanasti tuo chili. Pientä potkua tuo, mutta ei liikaa, koska siellä oli vain se yksi chili ja poistin ne siemenet ja oli noin iso määrä sitä. Ja sitten tää raajuusto pehmentää. Ei tarvi laittaa mitään kermaa, mutta tästä saa proteiinia tästä raajuustosta ja tää on loistavan makusta. Suosittelen tekemään. Nam nam.